tää oikeesti yhtään mitään. Ja kun välillä mä en edes oikeesti tiedä, että tekeekö meikki mut paremman näköiseksi vai ei, koska mulla on niin matala kontrasti mun kasvoissa, niin mä veikkaan, että sen takia on välillä vaikea löytää se just se semmonen meikki, että se oikeesti sopii hyvin. Me käytiin tekemään pieni kirpparikierros parissa kirpparissa ja nyt on ihan puhti pois. Mä vaan istun ja ootan. Ei pysty enää. Mä en tiedä, onks kuu nyt taas jossain eri asennossa, koska musta tuntuu, että mun tyyli on taas vaihtunut. Vähän aikaisesti mä olin niin innoissaan niistä kaikista kirkkaista väreistä ja nyt mä oon silleen, että mä oon saanut niistä nyt tarpeekseni ja nyt mä enemmän taas tykkään näistä kaikista tämmöisistä vähän niinku tämmöisistä neutraalimmista. Mä meikkasin äsken huvikseen, kun mä oon lähdössä salille ja mä tajusin, että mikä mun ongelma mun meikissä on ollut, kun mä eilenkin taisin puhua siitä. Että kun viime aikana musta tuntuu, että ollut silleen, että se ei itse asiassa auta mitään tai niin jotenkin tuntunut, että se ei piristä, niin nyt mä huomasin, että mä oon varmaan käyttänyt ihan liian vaaleita pohjatuotteita. Mä huomaan, että mä mietin nyt jonkin verran, kun mä tein näitä mun videoita, että kun mun kiinnostuksen kohteet on tällä hetkellä sali ja niin yleisesti tyyli, ja meikit ja kaikki tommonen, niin mä huomaan, että mä päässäni mietin silleen, että onks tää niinku tyhmää, että mä höpötän koko ajan niinku, vähän niinku tämmöisistä ulkonäköön liittyvistä asioista. Mutta ne on asioita, jotka mua niinku itseäni kiinnostaa, että mä myös mielellään juttelisin muistakin jutuista. Mutta kun mä en keksi, koska jos ne aiheet tulee multa, niin ne todennäköisesti on jotenkin liittyy siihen, miten asiat on kivan näköisiä tai jotakin, koska ne vaan on. Kauniit asiat niin on mulle semmonen, että mä huomaan, että mä selaan Pinterestia ihan hirveästi ja mä tykkään katsella erilaisia vaatteita ja meikit ja kaikki tyyli, niin toi tommonen, se on se vaan mun juttu. Niin mä en tiedä, mun tekee vaan mieli jotenkin selittää. Mä en tiedä, miksi mulle tulee vähän niin semmonen anteeksi pyyteleväinen olo, että mun pitäisi jotenkin niinku, että mulla pitäisi olla joku siistimpi kiinnostuksen kohde silleen, tai jotenkin yrittää ottaa kaikki huomioon. Mä huomaan, että mitä mun niinku, ihmeajatuksia mun pää kehittää. Mutta halusin vaan sanoa, että jos mä höpötän paljon tyylistä ja meikestä ja näin, näyttää siltä, että se on ainut mitä asia mun viikossa mun päässä pyörii, niin se ei ole se totuus, mutta se on pieni osa totuutta. Järjestelin näin just tälleen, että mä voin ottaa kuvan.